Ää, Tänään olen onnellinen, koska tulin töihin moottoripyörällä. Sanon tämän, koska tulin tänne yleensä pyörällä. Tänään ei kuitenkaan ollut mahdollista tulla tänne pyörällä, koska pyörässä on ongelma. Sanon teille, että kun pyörässä on tämä ongelma, en voi tulla tänne pyörän kanssa. Kun tulen tänne pyörällä, se kestää 20 minuuttia. Kun tulen tänne moottoripyörällä, se kestää vain 5 minuuttia. Joten se on erittäin nopea, kun tulen tänne moottoripyörällä, niin se on kuitenkin hyvin hidasta, kun tulen tänne pyörällä. Tänään on loma ja sitä huolimatta olen tällä töissä. Yleensä ihmiset eivät ole töissä lomapäivinä. Olen kuitenkin töissä lomilla, koska olen koulun vartija. Huomenna en ole töissä ja huomenna menen tapahtumaan, joka pidetään kirkossa. Kirkossa pidettävä tapahtuma on evankelinen retriitti. Evankelinen retriitti on erittäin hyvä asia, koska minulla on mahdollisuus puhua ihmisten kanssa. Tyttäreni ovat evankelisessa retriitissä ja siksi olen erittäin iloinen, koska saan nähdä tyttäreni. Loppujen lopuksi, kun voin nähdä tyttäreni, tunnen oloni erittäin hyväksi ja olen erittäin onnellinen.